Juu, lähti vilkku. Siisti. Tää on rockerollia. Rokkia pojat! Tää on rocki eikä mitään vitu. Saatana. Pianon soitto. Juu. Tulta, ne sano. Antaa laulaa 5, 4, 3, 2, 1 ja menee! Ja lyhyt oikee täys. Vittu kun lähti hyvin. Ja vasenta lähtee tosta. Tää oli pitkä mutka. No ja oikee ylös. Just näin. Ja yli. Ja tää vasen oli kans tiukka. Olihan liukas. Joo. Tää on oikein lyhyt tiukka. Ja vasen menee suoraksi. Ja vähän vasenta. Ei ollut mikään. Ei ollut vissiin tämäkään. Ja menee. Ainakin melkein. Ja oikeeta jatkuu. Tää aukes. Mulla olisi semmonen muistikuva, että toikin aukeaa. Näin oli. Ja yli. Menee. Nyt sun täytyy muistaa itse. Joo, vähän, mut sinne vaan. Ja tää aukes. Vitu. Ja vasenta alas pyöriesti vaan. Ja yli ja alhaalta vasta lähtee oikeeta. Täältä jatkuu pitkänä ton. Noin. Ja heti oikeeta lähtee loivasti. Ja sit oliks tässä joku juttu? Ei vissi. Ja vasenta ylös ja täältä tuli sitten vähän tiukempi vasen tää. Ja jatkuu vielä. Jatkuu vielä. Ja oikee. Lyhyt pyöreä. Ja tää oli vaan tiukka yllättävä vasen. Tästä nypyn jälkeen heti tiukka vasen. Ja sinne kääntää vaan. Noin. Ja tiukka oikee. Just noin. Oi että kun mä nautin. Ja vasenta menee. Ja oikee pitkänä. Menee aika kovaa. Saatana. Ja vasenta lähtee sinne alas ja jatkuu. Vähän kiristyy täältä oikeena sitten. Ja noin. Ja yli. Ja vasenta jatkuu yli. Ja yli. Ja jatkuu vasenta. Lyhyt on. Ja oikeeta lähtee. Ja heti tiukka vasen. Oi että kun tuli hienosti. Ja vasenta jatkuu täältä sitten menee. Ja oikeeta menee. Ja tuolta vähän tiukempi vasen sitten. Lyhyt on. Oi jei. Ja oikeeta lähtee täältä sitten. Aukee. Ja vasenta jatkuu. Pyöreästi vaan. Ja oikeeta jatkuu. Ja vasen ja heti tiukka oikee. Yeah. Ja risteys vasen täältä meni pyöreästi ajamalla. Noin. Ja sitten lähti oikeeta, ei aiheuta mitään kuin sinne vaan. Ja vasen tiukempi. Ai että. Ja tuolta lähti oikee. Ei kun sinne. Perkele. Ja yli. Ja vasen. Jaksaa kolmosella. Vittu kun toi häikii. Niin häikii. Tää oikein oli menee. Oliks tiukempi? Ei tää oo mikään ihmeellinen. Suoraks. Ja vasen pitkä pyöreä. Tuot laakeria vähän tosta. Menee se siitä. Ja oikeeta lähtee tuolta. Ei oo mikään. Menee. Ja vasenta lähtee täältä. Menee jo.
Ja oikeeta lähtee ylös sitten. Menee vedolla. Meniks yli? Meni. Menee. Melkein hyppäs. Tulee sitten tiukempi vasen tän oikeen jälkeen. Täältä silleen pyöreästi. Kolmosella vaan kirraa tänne loppuun vähän. Ja sinne jo. Noin. Ja vasenta. Tää oli vissiin loiva. Ja jatkuu. Tulee risteys vasen täältä sitten tän oikeen jälkeen. Sekin meni silleen pyöreästi. En muista oliko sisällä jotain. Ja vasen meni suht kovaa. Ja oikea ylös tulee heti huomiolla. Eli tiukka oikea ylös heti vasen perään. Ja käännä vaan, sinne vaan. Ai saatana, kun olikin liukas. Ja oikeeta. Menee. Menee. Ja vasenta lähtee täältä vähän enemmän. Ja Vittu, kolmonen sisään ja ei löydy. ei löydy vittu. Eli nyt täältä oli sit oikea lähtee täältä alas. Ja sit tän suoran päästä oli se vasen ja sit tiukka oikea alas. Eli täältä nyt sit vasen ja sit tiukka oikea alas. No niin, sinne vaan. Oli romu. Ja jatkuu oikeeta täältä päästä sitten. Heti vasen perään. Onks vähän? Kestää ja oikeeta alas. Menee. Ja jatkuu oikeet pirun pitkä. Jatkuu vielä. Ja vedolla ja vasenta menee. Ja tosta mentiin yli ja oliks sit vähän vasuri. Ja tosta mentiin yli ja alhaalta sitten oikeeta lähtee. Eikö vasenta täältä. Ja pyöreästi. Ja tiukempi oikea tonne. Ei oo. Ei saatana. Ja oikeeta jatkuu sitten. Ja vasenta. Vähän ehkä enemmänkin. Ei vitus. Mä en muista enää. Ei oo enää kuin varmaan alle kilsamaaliin. Pitkä pyöreä oikee. Ja tosta sais mennä vielä yli ja sit tulisi tiukka vasen risteyksen tapainen täältä. Vittu, jota ihan hiljaa. Ja tosta saa mennä yli vaan. Ja tonnekin saa vittu kääntää rohkeasti. Luotetaan siihen. Ja vasen vähän enemmän. Ja maaliin. Täyttä. Hienoa. Mä tykkään tästä. Sä oot ammattimies. Ammattilainen.